Moikka vaan taas kaikille ja se on Poliisi246 uuden videon parissa. Mä kuvasin kakkosjaksoa tästä, mutta siinä ei oikein tapahtunut mitään. Muuta kuin soitettiin täällä puukolla. Että haettiin tai siis saatiin toi auto. Se pitäisi lähteä nyt hakea paskarikolla. Mä uskoisin, että se on siellä mikäs se on? Paskalaitoksella. Mutta joo, nukutaas nyt sitten. No ihan 8 nukuttu, mut 7. Aika pimeä, mut kyllä se valo suusta tulee sitten. Joo, tuli tosiaan päivitys tähän peliin. Eli Lotto tuli takas. Sitten tuli tää Scraba. Sitten tuli talletus. Eli pystyy tallentamaan rahaa tästä. Lähdetään hakemaan se paskarikko. Ai niin, mutta siinä ei varmaan paljon bensaa. Tää siis dieseli. No nyt on muuten tosiaan tiistai, eli sit kun tuo kirppis aukeaa. Täytyy käydä kattoo, tuoks ne näppäimistit siellä. Se ei varmaan nyt vielä tietääkään aukeaa. Tai täytyy katsoa. Ai niin, vois sanotaan nyt näet. Tässä siis kuulemma voi akku tyhjentyä tuossa. No ei tää kyllä paljon. Senhän siis piti olla 24 huomassa paupa aukinen. Tai huoltsikan, niin sieltä me saadaan sit kiisselitä.
Katso, onks toi Turo? Oho. Vähän nyt kyllä luistuu täältä. Mä en kuulu uskalla ottaa mitään riskiä. Laitetaan tähän nyt bensiini. Tai kisseli. Joo, no ei kylpputorilla varmaan ole mitään. Oiko? Näin tosiaan tossa YouTubessa, kun uploadasin sitä ykkösjaksoa. Niin, mä näin kun lapa kakkosjakso. Olikaan se kakkonen. No kuitenkin se jakso. On väärä puoli. No niin. Niin näin sen. Tässä ei kuulu niinku työpaikka. Pari sattaa paljon semmoksi. Möpöä me laitetaan kyllä sitten. Pitti. Nyt saatte nähdä kun mä tankkaan. No niin. Kun mä laitoin 200, niin ei se pitäisi tulla oikeastaan. Literalta se on kuitenkin 2 numerosta. Itse asiassa mä voisin kyllä tässä välispätkästä nähdä sit kun tää on tankattu. Nyt se olisi saatu tankattu. Katsotaan vielä paljon tuolla rahaa. Joo, tossa olisi se talletus. Okei. Meidän pitäis kyllä rahnaakin saada.
Mm. Tehdään nyt sillä lailla vaikka, että me viedään se auto, se korris, tonne vanhaa kämpänä. Ja joo, siellä sitten ruvetaan kassaan. Eiku niin, meidän pitää kyllä niin tosi okei. Ja mä mietin sitä, että mä voisin kyllä testaa semmoista, että jos se johtuu yhdestä modista, se summerin kaatuminen, mä voisin kyllä sit vaan pelata ilman modia. Tietenkin mä nyt se loaderi sinne, kun no ei sitä nyt viitti ottaa pois. Olis kyllä hyvä ottaa se rivari siihen summerkaariin, kun se ei jostain, tai siis sitä ei enää jostain syystä. Tässä kekkeli. Mikä toi off. Onks tää pelttareita? Onhan tää. Tää? No mistä näkyy? Missäkään toi hiase? Kai se on sit meidän vanhaa kämpillä. Mutta siis tää on tuo niinku pelas uut pelin käytännössä tavalla. Koska niin, no tiedätte varmaan kyllä. Toha tää on aivan kiva oikeesti. Vihdoinkin tämä winterkaari. Odotettiin joku 6 vuotta aika lailla. Mutta joo, palatapa siellä Livaloiselle. No niin, nyt päästiin tän Livaloiselle. On kyllä ihan menossa väärässä kohtaa.
katsotaas. Päälle. Päällä. Tuollahan se on siinä Aato. Se Ai on tuolla velipojalta jäänyt tuo projekti tuolle. Se meinasi se entisöimiseen. Ja no siinähän sitten kävi niin, että velipoika muutti ihan toiselle paikakunnalle, eikä se viihtännyt ja ruveta siirtelemään perässä Aatua. Niin minä sitten ostin häneltä, ei minä maksanut kuin 100 markkaa siitä, ajattelin, että minä ostan häneltä ja mitä siitä oli jäljellä. Ja joo, ostit 100 markkaa, eli tämä ei pitäisi olla kauhean kallis. Koko aaton, niin. Eipä osaishan tuosta on lähtenytkin aika hyvin ja Mitte sanoi, että Ylle siinä enemmän on kuin 100 markkaa. Mitä? Osista, niin ihan hyvin voitolle jää tuossa. Okei. Mutta nyt olisi hyvä saatu koko loppuosa siinä niin aatonkori on. Ja siinä on lohko löytyy ja sylinterikanssi ja ne on ihan kaikki on kunnossa. Ei oo mitään. Joo. Mutta nämä nyt pitäisi saada pois. Pitäisi saada muuta tavaraa tuohon vaijaan. Ei oikein millään pitää tuossa tuossa kun näin. Eihän se minun auto oo, eikä minä sitä rakentaa osaa tehdä se kummemmin sillä mitään. Hyvähän syöt se joku sinä kun auton kanssa tehnyt, minä voitin, sulla oli se japanilainen pieni auto silloin ja kahtelin, että nätisti oli laitettu ja ajattelin, että se olisi kiva kun sinä ostaisit kylän poika, niin laittaa nätisti tämänkin. No paljon se maksaa? Ei kyllä varmaan varraakaan siihen. Ja ihan niin ja kiitos vaan, oli kyllä hyvä. Joo. Hyvä, mukava kun löytyi ostajia minä päätin, että syöttelee sulle sitten myöhemmin, että ihan varmana Joo, et puitakin sit täytyis viedä tänne. Steering ollut. Joo. Joo. Tossa muuten aika hyvältä kyllä tää näyttää. Tää on jäppät. Hetkonen. Sainko mä just 3 vaihelaatikkoa? Mitä? Automatic 3 joku vaihtee. Joo. Manuaaliviide vaihtoehto, tää on aika hyvä. Ja sit kuulemma tän sai Automatic 3. Niin kuulemma tän sai toho museorekisteriin. Niin täytyy katsoa jostain toi PIN-numero. Ja sit se näyttää mitä osia tää tarvii, et sen saa. Rear axle ja elikkä osia sit me ruvetaan tilaa sieltä lehdestä, kun shifter automat, kun meillä on rahnaa. Mitä nää rocker? Joo. Montahan näitkin osia. Waterpumppu. Joo.
Aika paljon osaa täälläkin. Pentaleen box. Mikä? Ei vai onks tää toi, mikä tää? Hiitteri, niin on semmonen. Jäsen on katke. Niin pitää katsoa toi. Toi vaja tyhjäksi. Mutta mä en voi tainnut sanoa tätä juttua, että... Miksi tää nyt tuu? Mä aloitan Summerkaari. Saven. Ilman modei. Sitä tuntuu se. Koska... Joku modi nyt siinä sitten tekee jotain. Et koska se kaatuu. Niin mä teen nyt sillä lailla, että mä testaan ilman modeja. Joo. Palataanpa sit tuolla kotona. No niin, me ollaan nyt päästy kotiin. Aha, ei ollut tarkoitus, piti laittaa pienempää vaihetta. Ei oo kekkiä se, tää on mitä noi. No, ainakin jonnet sieltä. No, nää osat jäädä tänne. Tyhjentää sitten kun tarvii tätä. Mä mietin sitä, että pitäisikö tää messave poistaa. Tai onkohan tässä semmoista. Uskoisin. Sandbag. Koska mä haluan kasata se silloin, kun toi on ihan hyvä. Ettei heti nyt mene rahaa tuohon suoristamiseen. Automaattinen valokin näköis. Laitais muuten ovikin etteemme. Karkaa lämpöä. Tässä onko tää? Muista pitää lämmöt päällä talosta, kun muuten putket jäätyy. Reippaasti sitten tee puuhommia, jos kyläläiset niitä tilloilla. Elikkä ei hias asia. Mut siis eli onks tässä enemmänkin tyyppejä, ketkä tilaa? No, mut kuitenkin. Anteeksi. Ja nyt se ryyppääminen on hoputtava aikuinen mies. Tiedät mitä isäskris aattelee sinulle, oho. Käy vielä niinku minun velipojalle, jos ei tuo lantraaminen lopu. Olemme
Watcheilla ja tuumme takaisin sitten, kun siellä on lämmintä taas. Terveisin äippä ja isäs. Täällä ei oo ruoaa. Mut voitais kerran tokkee toi hias. Onks tässä Peter? Ei tietenkään, mutta ainakin siis tää. Toi on hyvä. Oho. Lisävarot aika cool. Ja nämä. Täällä on tullut tiikeri. Ei oo sitä niinku sitä se laudan sitä niinku juttu. Pohjapanssari, okei. Niin. Roiskeläpät. 2 eri jäähdytintä. Turvatankki, se on muuten hito hyvä. Sitten 2 eri vauhtipyörää. Erilaisia kaikennäköisiä putkia. Joo. Ei tää toi nyt tohon. Käydäänpä hakkeen hias. Mitä? Hiase. Ei edes lahjapaketti. Hiase. Joo. Se on sit ihan mäsäinen. Vitun torppa. Vitsi. Eli onko sorbetti niinku sit meidän käyttöauto? Kun on klapikun. Yes. Long lock. Joo. Elikkä tänne vois vielä tulla sitten ainakin kuvan summerista video. Tai riippuu roikku. Hei, puhelu, jes. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Joo, eiköhän tää video ois tässä. Poliisi 246 kuittaa. Peace.